Viime torstaina minä ja minun poikani sekä hänen ystävänsä kävimme sirkuksessa ensimmäistä kertaa. Oli minullakin ensimmäinen kerta elämässäni sirkuksessa. Ostimme liput verkossa ja saavuimme aikaisin paikalle. Syksyinen sää oli viilentynyt, joten meillä oli lämpimät vaatteet päällä. Taivaalla näkyy muuttavia lintuparvia. Kun olimme ostaneet popcornia, me seisoimme jonossa ja odotimme innollaan, että pääsisimme kokemaan iloiset hetket. Meille riiti näyttää verkkolipujen kuvia henkilökunnalle ja meidät päästettiin sisään. Me saimme paikat, jotka olivat lähellä lavan, joten me voimme nauttia jokaisesta esityksestä täysillä. 2 nuorta miestä ja minä olimme yhtä innoissamme. Sirkukseen oli saapunut runsaslukuinen yleisö. Pääasia vanhempia ja heidän lapsiaan. Liput olivat hintaluokassa 25–30 euroa.